Jos mietitään teknologiatrendejä, mitkä asiat tulee olemaan kovia ja tavallaan ne tällaisia kehitystä ohjaavia seuraavan 3-5 vuoden aika haarukassa, niin mä sanoisin, että platformipeli, en tarkoita sillä niinkään käyttöjärjestelmäpeliä, vaan sitä, että miten ihmiset ylipäätään jatkossa käyttää palveluita. Ne haluaa samat palvelut, samat assetit käyttöön, on se sitten mediaa, applikaatioita tai palveluita. Ne haluaa sen saada mobiilipuhelimen, matkapuhelimen kautta, tabletin kautta, laptopin kautta, älytelevision kautta ja aina videotykistä lähtien, niin kaikki palvelut tulevat meille jatkossa pilven kautta. Ja se, joka pystyy parhaimman käyttäjäkokemuksen luomaan ja tarjoamaan näille loppukäyttäjille, niin se on se, joka on se seuraava tämän markkinan voittaja.